ammuu. No niin, Steffe, istu alas. Kuinkas moni teistä eilen näki Taru Sormusten herrasta elokuvan? Mistä se teidän mielestä kertoo? No mun mielestä se on maailman kallein homoelokuva. Voi vittu, Steffe. No hei, tässähän on sen nimessä jo. Poikaporukalla lähdetään vähän reissun päälle ja sitten tässä on tämmönen Frodo vähän sopeutumaton. Ja eihän siellä 3 elokuvassa ole yhtään naista. Frodolla. Mikä? Frodo. Frodo Reppuli. Eli Peppuli. Sitten hän laittaa tämän sormuksen, sormeensa muuttuu näkymättömäksi. Eli mitä tapahtuu? Hän vajoaa siihen omaan homouteensa ja näkee pahan silmän eli synnin siellä. Olen täällä. En saisi olla, mutta olen kuitenkin. Sitten palataan kotiin. Kaikilla muilla on perheet, lapset. Frodo katsoo, en sopeudu, olen sopeutumaton, en kuulu tänne. Lähden pois. Mihin se lähtee? Haltioiden maahan. Minne? Haltioiden maahan. Miksi se lähtee sinne? Ja minne? Minne se menee? Kysy vaan. Joko sä lopetit? Joo. Hyvä. Voi Herra Jumala, Steffe, että sinä olet tyhmä ihminen. Tää oli mun näkemys asiasta. Se on tyhmä näkemys.